Kaulaliina ei varmaan ehdi. Ai kaulaliina. Ai herranen aika, nyt syömään kyllä nyt. Siitä tulee pipo sekä lapaset. Mietiä lapaset, sietiä pipon. Pitäisikö sinun laittaa itsellekin? Miten? Mä en ole varmaan ikinä nähnyt sinut ruokapöydässä niin kuin itse syömässä. Et vai? Sulla on ikinä samaa tuolia. Tämä on kyllä totta. Silloin ennen kuin nämä lapsetkin oli pieniä, niin minä söin siitä, jos jotain jäi. Mä olisin varmaan jossain minulla huomioon tai jossain varmaan. Tuolla kyllä. Se ei ole täällä löytynyt tilaa. Nyt se jännitys on huipussa. Saat kolmeen kysymyksen. Me tuli eilen Haminaan ja me sai Ifil tätä niitten heijastavaa lankaa. Tää on siis tämmöstä heijastavaa lankaa, josta voi tehdä asioita. Ja me tuli mummolle tekemään asioita. Meidän alkuperäinen tarkoitus oli tehdä lapaset, mut sit mun täti innostui ja se teki mulle pipon. Me kun laitan tää ekan kerran päähän, mä olin silleen, että apua, että mikä tää on, mutta tää on ihan siisti. Me näytän joltaan pikkukeeltä. Ja tässä on meidän tämän hetken projekti. Mut siis me aloitettiin tätä eilen. Lähinnä mun mummo teki ja mä katsoin vierestä. Mut siis tänään olisi tarkoitus saada tää loppuun. Me oletan, että tälle tulee vielä kaveri. Kiju. Vähän heikon näköistä. Kyllä mummolassa on sit köyhä tilta. No niin, olepa syvää käy ottaa nyt tätä köyhyyttä. Niin onks tää sitä köyhyyttä? Kato nyt, niin ei istu pöydässä. Harvinaista. Anna uusi lanka kerran. Kiitos. Näitähän tekee päivässä tusina. Mummolassa ehkä parasta on sauna. Voimakkuuksilla kaupan päällä ja bonukset tukalle. Minkä makuista ne on? Ne on, kun ne on paksua lankaa ja ne sijaantuu, kun niitä vähän leipoo. Mitä sä oikein yrität? Mitä? Että se välttyy. Että miten se näkyy. Joo. Ja hattu on vaan iso mulle. Mun täti teki tommosen kaulurin kans. Mummo teki lapaset ja... Täti teki hatun. Siis miten täällä ei ole mitään katulamppuja enää? Vitsi, että näkyy hyvin. Näkyy. Joo. Vau, wow. Ei näy sun naamaa yhtään. Ei. Siellä mun mummu menee. Tosta olisi siisti, kun sais oikein jonkun koko puvu. Kun nyt näyttää, ettei sulla olisi jalkoja ollenkaan. Niin. Siis jos mummolla ei nyt olisi noita heijastimia, niin sitä ei kyllä näkyisi yhtään. Ei kun näyttää, että se just jää jossain liekeissä. Eikö sulla ole heijastimia tossa, niin kuin tossa takissakin? Mut kyllä se huomaat heijastimien kanssa, että mitä enemmän, niin sen parempi. Niin, että kun niitä on vähän joka puolella. Niin. Se on hyvä, että niitä on molemmilla puolella ja sillä ei just yhdessä kohtaa vaan. Tai sekin, että ei toi pelkkä pipo kyllä riitä. Eiks niin? Ei se riitä, kato se ei näy kuin päästä. Niin, näkyy vaan pallo sitten, jos on pelkkä pipo. Mun lemppari on nää savuefektit. Siis mä oon tähän mennessä käyttänyt aina pimeästä heijastinlippistä, mut nyt me voin käyttää pipoa, kun on kylmempi. Toi on yllättävän lämmin toi pipo. Niin on. Ei, niin jos uskon, että se on noin lämmin. Vitsi, kun osais itekin. Tässä on näköjään joku tämmönen. Mä kyllä edelleen vähän haaveilen semmosesta kokopukuheijastimesta. Heijastin kokopuvusta. En tiedä. Mut jos te innostutte kokeilemaan näitä, niin muistakaa, että on hyvä olla muitakin heijastimia. Ja sen mä ainakin itse oon huomannut, että jos mä meen kadulla ja mä näen ihan selkeästi jonkun auton, niin se auto ei välttämättä näe miulta. Mut niinku heijastimien kanssa mieluummin liikaa kuin liian vähän. Mut mummo vielä korjaa nää, niin sit me saan näin käyttöön. Mä oikeesti siis mä aion laittaa näin jo huomenna.
Mun tulee tän kaulurin kanssa jotenkin taivaallinen olo. Vähän kyllä ehkä myös semmonen ruokakaukalo fiilis tulee, mutta ehkä tästä tulee vielä hitti. Ehkä tää on jo, mut siihen asti mun täti saa käyttää tätä. Mun nyt me menen nukkumaan. Kiitos vielä Ifille. Tää oli siisti juttu. Herra Jumala, monet monta tehtiä koko... Mä pyysin niitä reilusti. Se oli niin minun kupeessa äsken. Kato, se oli minun kupeessa. No eikö mummo kissa? Mä katon ja saan sitä nostella, miten on. Pitää antaa tuossa pään hierontaa. Monta kerää sulla on mennyt? Olisiko kolme? Mennyt lesosta. Kannaa. Miksi? Tänne minun kyllä nostan kaiken niin kasvisruokaa. No mutta tätä ei luokitella liharuoksi. Kylläpäs. Ei kana oo. Kana ja kala ei oo. On kanankin lihaa. Niin mut sitä kasvissyöjät syö. Eikä syö. Ne on luullut, että kasvissyöjät syö kanaa ja kalaa. Siis moni syö kyllä kalaa. Kyllä me siis syö lihaa, mutta emme niinku... No mitäs siellä syöt, kun siellä menet sinne syömään? Yliopistolla on kasvisruuat erikseen. Ai. Kyllä me välillä otan niin lihaa. Pakkuttaa. Ei oo pakko. Proteiini pitää saada. Saa sitä kasvisruuasta. Peruna, mikä se on? Mihin se luokitellaan? No ei se kai ole mikään elämä. Joo, mutta kun ei sitä perunaa luokitella kasvikseksi. Ei se lihakaan ole. No niin, mutta kun oli, että... Me et tuonne toiselle puolelle. Ei, me otan teidän puolelle, että kameraa tulisi. Mutta ei se tule kameraa, jos se sieltä päin. Ei vai. Herra Jumala. Laita se vähän alas, niin se näkyy täälläkin. Mutta siis toi on yllättävän kivan näköinen toi kauluri. Tai siis se näkyy aika hyvin. Siis mummo seisoo tällä hetkellä keskellä autotietä. Keskellä tietä. Sä näytät niin masentuneelta. Katot vaan alaspäin. Voit sä antaa mulle ton kaulurin? Me vitti liikkuu, kun mulla on kamera paikalla. Mun mummo on tehnyt tänkin. Tähän meni vaan kuulemma vähän pidempään kuin yksi päivä. Musta tuntuu, että seuraavaksi mä pyydän tämmösen.